Moikka! Ja mun ääni on vähän tämmönen. Ja mun nenä vuotaa, joten älkää ihmeessä, kun mä niiskuttelen tällainen. Mutta asiaan. Mä oon päättänyt alkaa tekemään DIY-videoita. Niitä ei tuu sillä joka päivä tulee joku DIY. Sitten mä teen ostosvideoita, jos mä ostan niin jotain tosi paljon. Ja kaikkea. Sitten mä päätin nyt tehdä näitä DIY-videoita. Ja en tiedä kauanko teen näitä ja joo, en tiedä sitten milloin DIY tulee. Mutta joo. Mä teen uuden alusvlogin. Ja joo. Löyvissä ne on niin. Ja hei! Mä alkan tekemään DIY-videoita ja mä näytän mitä mä ostin. Itse asiassa äiti osti mulle mitä se oli? Keltaista nyt. Fimo. Fimo, muovelvaha. Se ei ollut Fimo massaa oikeastaan. massaa. Niin, mä oon käyttänyt sitä jo, mutta mä näytän, että mitä mä siitä oon tekemässä. Mut joo, mä käyn hakemassa sen massan. No niin. Mulla on tälläkin palloja. Tuolla on reikä. Ja se on sen takia, että Glenmarin saa tänne niinku tälläin. Näistä tulee kirjanmerkkejä. Ja tää on vähän likainen. Mutta kun mä laitan tähän päälle keltaista kynsilakkaa, kun mä teen näistä emoja. Tällaisia. Ja mulla on näitä 3. Mut nää laitetaan uuniin 120 asteeseen 30 minuutiksi. Ja sit nää pujotetaan siihen sivuun. Ja sain idean kuka se on? Dipapipianalta. Ja mä kuvaan sitten, kun ne on tullut uunista, että millaista mä niistä teen. Ja sitten äiti osti mulle kans yhden jutun. Vähän se voi. Jos mä en videolle. Joo, eli auttaa. äiti osti mulle tukkeja. Ja nää on sipuli. Siis evääks 3 päiväksi. Ja mä otan tästä niinku varmaan puolet huomiseksi ja sitten maanantaiksi otan sitten puolet. I wish you white in follow. Ja joo. Sika hyviä. Ja kannattaa maistaa näitä. Mä en siis mitenkään mainosta. Ja noin ja joo. Mä kuulen Avicii musiikkiin. Diandra, Mikael Gabriel. Ja kyllä mä joskus mä haen ne kynsilakat, millä mä yritin koristella. Tai mä niinku en hae niitä nyt. Sitten mä sanon. Galantis. Martin Garrix. Sä tiedät tästä. Mä ajattelin tehdä sellaisen
itku nauravan. Tai sellainen, joka nauraa ja itkee. Janna. Sitten mä ajattelin tehdä semmoinen, millä on sydämsilmät. Sitten mä ajattelin tehdä semmoinen, mikä antaa lentosulkon. Ja se on vissi kirjoittaa näin. Nää, kato nyt. Joo. Miksi sä teet tätä piirustusta ja näytä? Mä näytin jotain. Joo. Joo, tästä muuta. Mutta mä menen nyt. Moikka!